Terve. Tällainen erittäin koominen asia. Mä olen yhtä elokuvaa mettästellyt hyvän aikaa ja mä en ole suostunut tietyn sortin hintaa maksamaan. Eli tuli tänään postissa. Ja ketään ei varmaan yllätä, kun näkee elokuvan. The Rave. Tää on vieläpä Blu-ray. Ja kyllä, uusi. Mä maksoin tästä alle 30 toimituskuluinensa. No, mitäkö jotkut sitten tällaisesta elokuvasta pyytää? No, mulla on tuossa huutonetti auki ja se DVD-versio tästä. Pyynti on jopa käsittämätöntä. 99, 95, 69. Pari järkevääkin hintaa näyttäisi olevan 13 euron hujakalla. Mutta kyllä te, jotka DVD-versioita yritätte kovaan hintaan myydä, niin ootteko te pikkusen tyhmiä? Tai ette te välttämättä ole tyhmiä, mutta se, ketä ostaa siihen hintaan, niin se taitaa olla. Koska mä en suostunut sen siihen toi maksaan. Ja kyllä, mulla on tästä elokuvasta DVD-versio, mutta mulla ei ole siinä kansia. Se on kyllä ihan aito DVD, mä oon siitä 10 maksanut jossain kohta. Mutta toi, että jos tää elokuvasta pyydetään 90€ tai 60€kin, ja samaan aikaan kaupasta saa uuden alle 30. Niin tässäkö nyt hetkinen miettiä. Varsinkaan kun Blu-ray-soittimetkaan ei maksa juuri mitään enää tänä päivänä. Tää on nyt vaan tämmönen pieni kettuilu. Ja samalla jos siellä yleisössä on joku elokuvakeräilijä, niin kannattaa mennä CD-onilta kattoon, jos uupuu hyllystä. Ja niin, mä voin pistää linkin alle. Että tämmöstä asiaa mulla tänään. Kiitos kun kattelitte ja morjes.